olin ollut pitkään työmatkalla ja olin päivää ennen tsunamia lentänyt Dubaihin. Tarkoitukseni oli lentää seuraavana päivänä Dubaista kotiin Helsinkiin, mutta sitten samaisena iltana sain puhelinsoiton, jossa kerrottiin, että kotimatka ei alakaan, vaan seuraavana aamuna lentäisimme kohti Sri Lankan Colomboa ja hakisimme sieltä matkustajia Helsinkiin. Kun laskeuduimme Colomboon, kenttä oli täysin tyhjä. Siellä ei ollut muita lentokoneita kuin meidän koneemme. Oli hyvin sumuinen, utuinen päivä. Ketään ei näkynyt. Odotimme. Aika tuntui, että sitä meni vaikka kuinka monta tuntia, ja muutama tuntihan siinä sitten menikin. Ja ihmisiä ei näkynyt, emme tienneet, että missä nämä ihmiset ovat, kunnes sitten jossain vaiheessa meidän kapteenimme päätti lähteä etsimään matkustajia lentokentältä. Kyllä matkustajat löytyivät sieltä ja saatiin heidät sitten koneeseen kyllä, ja päästiin sitten valmistelemaan nousua ja kotimatkaa kohti Helsinkiä. Matka oli tosi raskas ja pitkä ja tuntui, että se lento ei pääty koskaan. Ei oikein tiennyt, että mitä näille ihmisille voisi sanoa, mitä heille sanoisi, jotta he tuntisivat olonsa paremmiksi, vai olisiko parempi vaan olla hiljaa ja hoitaa työnsä. Helsinkiin saavuttuamme luulin, että se oli minun osaltani siinä, ja lähdin tyytyväisenä kotiin. Niin tyytyväisenä kuin tuollaisessa tilanteessa nyt voi ihminen olla, että olimme saaneet nämä matkustajat hengissä ja elävänä kaikki sitten Suomeen takaisin. Ja sitten nukuin yhden kokonaisen yön kotona, kunnes sain uuden puhelinsoiton, jossa minulle kerrottiin, että seuraava reissu olisi tulossa ja lähtisimme Dubaihin. Dubaissa, kun saimme matkustajat kyytiin, niin matkustajat olivat selvästi huonokuntoisempia kuin nämä Colombosta haetut matkustajat. Lennolla oli mukana mies, jolla oli jalka paketissa tai kääreessä. Hän oli katkaissut jalkansa ja hän istui exitillä ja muista miettineeni, että mitä jos tälle koneelle tapahtuisi jotain, koska exitillä hän ei lentoturvallisuusmääräysten mukaan saisi sijoittaa tällaisia henkilöitä. Ruotsalaisten matkustajien kohdalla tunnelma oli itkuisempi. Ihmiset olivat selvästi, kun he olivat kärsineet tästä tsunamista enempi, niin he olivat enempi itkivät ja näyttivät tunteensa enempi. Muistan käyneeni itsekin useampaan otteeseen sen lennon aikana vessassa itkemässä. Mielessä kävi monta kertaa, koska oli lähtenyt päivää ennen Thaimaasta, että tosiaan olisi voinut itse olla siellä, ja se aiheutti myöskin ajatuksia siitä, että miksi nämä miehistöt menivät näin niin kuin menivät, koska meidän henkilö, joka meillä suunnitteli työvuorolistoja, hän oli itse silloin lentämässä ja hän oli Thaimaassa. Musta tuntui, että kun mä olin siellä oikeasti viemässä niitä ihmisiä, niin se on konkreettisin apunteko, minkä on koskaan pystynyt elämässäni antamaan. Kyllä mä oon tosi ylpeä ja iloinen siitä mahdollisuudesta, että sain lentää nämä kaksi tsunamilentoa.